Ja tervetuloa Rotsuoksia tänään meillä makutestissä Halloweenin lakumunkit. Mitä täältä paljastuu? Tämmösiä ruskean mustia munkkeja. Ei tuoksu yhtään millekään. Tämän näköinen munkki onpa kyllä jäätävän näköinen. Et kun ois semmoista paskaa sivalle topin. Ei vaan hyhy. Täytyy sanoa, että ei ole hirveän houkuttelevan näköinen, jos vertaa Berliinin munkkiin, niin on kyllä aika sotta se olone. Mutta se ratkaisee, että miltä se sitten maistuu. Otetaanpa jonoon juomaksi tämmöstä appelsiinikola-juomaa. Rainbow, tottakai halvinta merkkiä. Ja ei muuta kuin sitten maistetaan, että miltä se sitten maistuu. Halloween munkki. Olisiko euro 20 senttiäkin paljon, jotain siihen suuntaan. Onpa kyllä herkkujen herkkua. Nää on oikeastaan aika törkeen hyviä. Mhm. Mitäs täältä oikein tulee sisästä? Kattokaa. Jotain tommoista oranssia mössöä. Nyt on Halloween väritys, musta ja oranssi. Mitähän mangojöötiä täällä sisällä on? Aika jännä. Joku tämmönen mangokreemi. Tosi mielenkiintoinen Halloween uutuus. Meikäläiseltä nousee peukku näille. Nää on oikeastaan aika hyviä. Halloween munkit. Ainakin 4/5. Tosi hyvä. Mukavan semmonen lakumainen pinta. Tosiaankin siis maistuu lakritsille tosta pinnasta. Sisällä semmonen joku mangon maku nyt tulee mieleen, jos se sitä nyt on. Muuten aivan just semmonen täydellisen pehmeä munkki. Kokonaisuutena aika hyvä. Noin maut sopii toisiinsa. En oo maistanut niitä limemunkkeja ollenkaan. Nekin voi olla tosi hyviä, täytyy joskus nekin testata. Nää oli ainakin aika jees. Eikä tässä tän ihmeempää. Tämmönen testi tällä kertaa. Roitsuvoksi kiittää ja kuittaa näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.